tosi kiva kausi on ollut. Ihan siis sairaan kiva. Eikä me nyt haittaa, että se hahmo silleen putos. Tää on ollut niinku upea debyyttikausi. Ja varsinkin nämä kaikki niinku uudet ystävät, että joidenkin kanssa se yhteys vaan löytyy. Semmonen two-way street. Hei, Pena, just puhuin susta. Mä rakastan sua. Mäkin rakastan sua, Mikko Virtanen. Se on niinku two-way street. Mä en edelleenkään pidä siitä Virtasesta yhtään. Mä näen ihan top 5 ärsyttävimpiä ihmisiä, mitä mä oon ikinä tavannut. Voisit sä, Helmi, kertoa tämän vähän niinku kevyemmin, kuitenkin hahmokissa vaan leikkiä siis, ja... Mä oon taiteilija. Niin en tykkää silleen valittaa, mutta jos nyt jotain negatiivista pitää sanoa, niin olisi se mukavaa, että meillä olisi täällä semmoinen vaatepakko. Moi, Jenni. Moi. Toki kaikissa työyhteisöissä on puutteita, mutta on to nyt melko rasittavaa toi tommonen vaatteiden puute. Hei, onks tää puhtaat, Jenni? En minä tiedä, toivottavasti. Niin, no, jos on pakko keksiä jotain negatiivista, niin välillä on alkanut ärsyttää se eteerinen jumppailu. Tuu meidänkaan vähän kontsuilee. Mä en halua. Tuu vaan, ota joku väri, kato. Mikä väri? Mä oon valkoinen, mikä väri sä haluut olla? Lattiataso. Vähän tämmöstä kontaktihommaa. Liikeimproa. Hauska. Ihan sama, että oot sä niinku silleen Shakespearen äärellä vai oot sä silleen niinku hokeman äärellä. No onhan se sääli, että kausi loppuu, mutta sitten toisaalta on tosi kiva päästä tekemään jotain muuta. Uusia ihmisiä, uusia työhaasteita. Mikko, siis mä sain buukattua meille koko kesän kauppakeskuskiertueen Simpsa ja Mysli. Siis me ollaan koko kesä yhdessä. Jees, sama hotellihuone ja kaikki. Ihan mahtavaa. Jees.